No niin, tervepä terve YouTube ja tänään me vähän kuvataan Growtopiaa ja mä oon tosiaan Suomi GT. Ja mä en oo kerennyt uppaamaan videoa, kun on ollut kavereitten kanssa silleen. Niin, että mä nyt teen tän vähän niinku semmosen ilmoitusvideona. Että videoita ei tuu pari päivää, koska mä lähden tonne Vantaalle mun tädillä. Niin sen takia ei tuu video pitkä aika, mutta mä teen ehkä pari valmista videoa ja uppan sitten teidän iloksi siellä. Joo. No, pelataan nyt. Tää nyt oli tämmönen vähän ilmoitusvideo, että tilatkaa kanava, tykätkää, tilatkaa kanava, muistakaa painaa tykkäysnappia. Ja jos oikein paljon piditte, voitte lisätä suosikkeihin. Mutta minä olin täällä tuo Suomi GT ja se olisi ensi videon asti. Moikka!